Moi moi. Me ollaan kuvaamassa uutta Part-level uutta videoa. Joo. Tästä Pelinä on Battlefield Bad Company. Tää on 3 tyypin paskatrio. Russotiin. Eikä me pelataan silleen. Russien puolella. Toi kuulosti 2 biisiltä. Eikä me pelataan silleesti, että meikä pelaa sitten kun kuolee, niin vaihtuu toiselle. Ja sitten kun se kuolee, antaa ohjaimen toiselle. Hei hyväärin, ehkä ketään ei kiinnosta. Turkki. Me pitää olla. Onko tää ei mene tubeen? Vetapoi ensimmäisen. Vittu. Pono, niin Saako sun puhelinta käyttää? Ei. Eli saa. Aika kova lukitus. Mitäköhän tää avataan? meti. Poista lukitus pyyhkäisemällä näyttöä. Aika vaikea avata. Meikällä toi naama lukitus ja sitten kuvia. Me on pelannut tätä kenttää singleplayerissa. Kato. Ketrek. Hei, onks tää se yksi kenttä, mitä me pelaattiin, Joni? On. Ei vittu. Mietitään vaikka kaikki jutut. Joo, mennään vaan sillä assautilla. Mie kuule Ei, mennään Preston's Cafeen. Kaikki ikkunat vaan paskaksi. Joo. Lampulit paskaksi. Joo. Me lähtee nyt ihan kahvikaupan puolesta. Toi on selvästi 0% fakskiven. Ahaa. Mä en saanut mun marspatukoita. Mä pidän mun päätä vaan tässä. Okay. Pitäisikö tää kuvata teidän läheisyyden? Heitto. Katsokaa. Keulaa. Tää toinen ase on granaatti, toinen on... Kokeile tätä, mikä tää on? Haluatko kuulla metientä? Ammu tuon Reina. Joni, haluatko sä kuulla mitä täällä tehdään? No. Tää ampuu semmosen merkki, jos tulee vihollistankki ja mä ammun tää siihen, niin se näkyy jokaisen GPS:ssä, että siellä on tankki. Okei. Tajusit? Hymyynava granaatti. Hymynaama. No tän pelin kourassakin on se hymynaama granaatti. Hymynaama. Se on MC-pommi. Se MC-kapkila. MC. MC Kagilla. MC-kagilla. Ei hitsi oikeesti. Muistat Joni tässä? Me vielä kytättiin tässä niitä. Tuossahan oli tuossa veessä se hirveä... Hirveä iso. Laivasto, se laivasto. Hirveä iso musta mies. Uiks. No teissäkö sänky tossa niinku yhdessä jaksossa? Auami. Sänky. Ei kato kun on hyvä nimi. Auami. Vihollinen. Vittu se juos silleen. Voi vittu. Ei. Mika, miksi sekin vedät assautilla? Hei. Mä en saanut mun marspatukoita. Levetski, kato mikä ase tällä on. Aika paska. Tää on tää hyvä. Kuolee jo. Elikkä siis se... Pikkuik. Kenttä kitte. Tilatkaa tässä on Lapari. fysiikit. Tää lapari on ollut aika monessa pelissä. Tuo Flick. Kasparissa. Kasap. Mä voin kuvata aina kun mä kuvaan. Kuva. Anna tänne. Vedetään kaikki asautilla. Helpointa. Enterprise. Enterprise. Ja me tehdään ehkä facecam video, jos me saa monta tilaajaa. Tai voi... Tuleeko tää Instagramiin? Kato, tää on tää Jonsku Gamein tekemä video. Jonsku Game. Eli minä. Kuoli. Mistä tuo muutos? Tuo on tappaa askin. Oota. Kuka se oli, joka tappoi sut? XX Pro Host XX.
XX Pro hosta XX. Ok. Hei, akkuvirta vähissä, Urpo. Akkuvirta vähissä Urpo. Akkuvirta. Tai jaksokohta on tässä, että heipä hei. Lopeta se. Ottaa se. Tää on homo. Joo, kuolemallos. No ei tää se jakso tässä joten. Tuli Misteri Allu ja heipä hei.